Metsämaan muokkaukset ja sitten monipaikoin myös turpeen nosto ja tekoaltaat, niin ne on muuttanut luontoa Suomessa erittäin oleellisesti. Niin kaikki nämä vielä hajoamisprosessissa kesken oleva orgaanista ainetta, humusta ja isompaakin vesistöihin. Ja tämähän Kuusamossa ilmenee siellä näkyvällä tavalla, että täällä on paljon järviä, jotka alun perin on ollut ihan kirkasvetisiä ja hiekka- tai sorapohjaisia, niin nyt vedessä on selvä ruskehtava sävy ja hiekan tai soran päällä on ollut lietekerros. Ja se lietekerros on syyskutuisille kaloille muikulle siihen hankala, koska ne talvehtii mätimunita, joka kuoriutuu vasta toukokuussa varten kuten syksyllä. Ja nyt tämä havainnollistuu hyvin sillä, että jos ottaa järven vettä valkoiseen sampoon, niin perin harvoin on järvi, jossa se näyttää se vesi ihan kirkkaalta. Mutta tähän prosessiin liittyy sellainen juttu, että tässä maailmanlaajuisessa ilmansaastumisessa on hyvin pieni määrä elohopeaa. Sen yksi oleellinen lähde on kivihiilen käyttö polttoaineena. Kivihiili sisältää hyvin pieniä määriä, hyvin monia raskasmetalleja. Kun turvetta ja vettä sotketaan keskenään näissä neljässä prosessissa, joista puhuin, niin se elohopea lähtee liikkeelle. Se tulee alun perin sateen mukana maahan ja sinänsä pysyisi siellä, mutta kun sitten muokataan, ojitetaan, tehdään tekoalta, ne nostetaan turvetta, sitä joutuu vesiin. Ja siellä on bakteerit, jotka muuttaa sen metyylielohopeaksi, joka rikastuu ravintoketjuihin niiden yläpäähän. Niin, petokalojen elohopeapitoisuus Suomessa perin harvalla alueella on luonnontilainen, se on aina noussut jonkin verran. Ja mä otin tämän nyt puheeksi sen takia, että istuessani yhdyskuntatekniikan lautakunnassa, jonka toimialaan kuuluu myös ympäristöpuoli, muun muassa vuosina 1985-1988, niin sain sinnikkään taivuttelun jälkeen aikaan sen, että näitä elohopeapitoisuuksia mitattiin pyytämistäni hauvista ja minusta itsestäni. Ja sieltä saatiin sellaisia tuloksia, että 1,5–2-kiloiset hauvet, joita lähetin sinne 5 kappaletta, niin niissä oli orgaanista elohopeaa, lähinnä metyylielohopeaa 0,12–0,18 milligrammaa kilossa, kun nykyään katsotaan, että ei pitäisi syödä kalaa, jossa sitä on yli 0,5 milligrammaa. Lähetin sinne myös yhden 7,50 kiloa painavan hauen tai huonoinen tai sitä haluta. Ja siinä oli 0,78 milligrammaa, koska syön erittäin paljon kalaa, mutta nyt useinkaan noin 300 päivänä vuodessa, niin otettiin näytteitä myös verestä, niin samalla kuin työterveystarkastuksessa niitä muutenkin otettiin. Ja
kun semmoisilla suomalaisilla, jotka ei syö lainkaan kalaa, on veressä organista elohopeaa 5-30 millimoolia litrassa. Mooli on molekyylipainon ilmoittama gramman määrä ainetta ja millimooli on sen tuhannesosa. Siis 5-30, niin minulla on 105, sen verran se vaikuttaa. Siis seurausta näistä äsken mainitusta prosesseista. Koska... Ei sillä. No ei, mut käännytettiin sitten Suomen parhaan asuvan asiantuntijalääkärin puoleen ja hän sanoi kuitenkin, että 200 vielä varmasti vaaraton ja 300 todennäköisesti vaaraton, mutta kohonneita ne selvästi mulla on. Ja Kuusamo varmaan ei ole kuitenkaan pahimpia alueita Suomessa tämän suhteen. Tämä on yksi ketju, joka seuraa muun muassa näistä metsähoitotoimenpiteistä. Siinä ei tule tätä vaikutusta. Ei, koska marjat on edustaa ravintoketjun tuottaja. No, miten nämä jäkälän syöjät? Jäkäläkin edustaa itse tuottajaporrasta, eli se rikastuu sillä periaatteella, että koska elohopean poistuminen elimistöstä on vähäistä ja ravintopyramidi kapenee ylöspäin, niin sen edellisen portaan sisältämä elohopean määrä lähes kokonaan siirtyy seuraavaan biomassaan tai pienempään portaaseen. Eli kun esimerkiksi vesikirput ja hankajalkaiset, ne on ääriäisiä, syövät planktonlevyjä, ja sitten näitä vesikirppuja ja hankajalkaisia syö muikut, ja muikkuja syö esimerkiksi ahvenet ja niitä isot hauet, niin siinä hauessa sitten on korkea pitoisuus. Eli se tulee ravintoketjun huipuun, ja sitten semmoiset lajit niin kuin merikotka tai kalasääski, jotka syö vielä niitä hauksia, niin se voi olla todella suuri. Ja tätäkin, että jo pitkin se tulee, niin minusta itsestäni mitattiin tämmöisiä lukuja. Suurin Suomessa koskaan todettu oli eräältä 90-vuotiaalta Tampereen seudun mieheltä, jolla oli 800 millimoolia litrassa. Mutta siinä ilmeisesti aletaan olla jo kuitenkin aika lailla vaaran vyöhykkeessä, sillä Japanistahan tunnetaan organisen elohopean myrkytys, eli Minamatan tauti, joka invalidisoi ihminen erittäin pahasti. Ja jos mennään sinne 1000 luokkaan, niin sitä aletaan olla jo aikaiset semmoinen puhuttuja. Joo, ei se metsätaloutta. Kun silloin se Oulun yliopistossa satukulttuurihan, silloin niitä raskasmetallilaskeumista silloin just jälkeen aikoihin 80-luvulla, niin sieltähän se tuli Puolasta ja mistä ne tuli. Tämä asia kyllä tunnetaan suhteellisen hyvin siinä mielessä, että se voidaan tietysti selvittää, miten se korreloi siihen, onko lähellä tämmöistä toimintaa, mutta kyllä on varmaa, että se niissä järvissä nousee, niin tulee paljon sitä organista mujua, niin kuin mitä minä Erkki lääkkeellä. Tämmöisiä seurauksia on metsään. Se on oikeastaan meidän tutkijat on käyneet ensiksi ja lujuksia. Kyllä. Niin kyllähän tämä on semmoinen kansanomainen asia, että tuolla oli varmasti monilla, se oli niin kattava se selostus, tuo Erkki lähtee selostus tavallaan, että se tuli niin paljon tavallaan, mutta niin kuin tämmöisen niin tunnustaa, että ne raskasmetallit, niin kyllä ne tärkeitä olisi varmasti, että niitä esimerkiksi nämä voisi mainita, että kun Lokan alas rakennettiin ja täytettiin edellä 1960-luvun jälkipuolella ja siihen tuli aivan valtava kalantuotto, isoja monikkoisia haukia, mateita, säynäviä, siikakin yhdessä vaiheessa rehotti siellä. Ja niitä haukia sitten joku hoksasi vielä elohopean mittauksen, niin todettiin, että niitä järjestää yli 1 mg kilossa, niitä ei saa myydä. Ja se piti pistää petokalojen osalta 10 vuodeksi kalastuskieltoon, eli se osoittaa sitä, että turpeen ja veden sotkeminen saa aikaan. Siellä mitattiin silloin kalastajan hiuksista 13 mg kilossa, kun Japanissa herkimmät sairastu suunnilleen sen sukupuolta lukemista. Tässä nyt on vähän erilaisia ongelmia, mutta sitten tietysti myös tämä organinen aineisto, jota joutuu vesiin, niin sen hajoaminen kuluttaa happoja. Eli alusveden happitilanne heikkenee ja siinä on taas sellainen ongelma, että jos se pohjasta kokonaan loppuu, niin sieltä alkaa vapautua fosforia.
valtavia määriä, ja se taas Heidelbergtraali aiheuttaa lepaantumista. Miten se alunperin ajatte nää tien varressa, kun se aurausalue ja vielä viltoutuneen vesistön päin, niin etteikö sulla ihan sillä paha olulta laulaa? No ei vielä se ole niin parkkiin tullut kestämään semmoisen kaikkeluun. Kyllä nämä ovat oleellisia asioita. Tämäkin mä korostan, että tilanne ei ole katastrofaalinen, mutta selvästi mitattavissa määrin Suomen luonto on muuttunut ja myös ihmisistä on myös mitattavilla muuttunut. Mä just korostin sitä, että raskasmetallit kasautuu ravintopyramidin huippuun, jota vesissä edustaa esimerkiksi iso hauki tai maissa vaikkapa merikotka. Ja on mitattu sekä alumiinia myös jo raskasmetallia, mangaania, rautaa, mutta ei sellaisia pitoisuuksia, jotka heti olisivat myrkyllisiä. Niin se karkea myrkkisääntö, ihan karkea myrkkisääntö on se, että ravintoketju tai ravintopyramidin seuraava porras on massaltaan noin kymmenesosa edellisestä, mikä johtuu siitä, että ravinnosta noin 90% käytetään energiantuottoon, kuten liikkumiseen ja erittäin toimintaan, ja vain noin 10% menee kasvuun. Ja se meinaa sitä, että jos se sama myrkkymäärä siirtyy aina 10 kertaa pienempään massaan ja taas 10 kertaa pienempään, niin pitoisuudet kasvaa uudesti. Siis tämä raskasmetalliongelma esiintyy lähinnä ravintoketjuja huipuilla. Ja vihreät kasvit ovat alintaporrasta, eli tuottajia.